Tänään mä lähden esittelemään teille Classicumin laitteita ja aloitetaan nimenomaan näistä Primin laitteista. Ihan eka laite, mitä haluan esitellä teille, on tää Primin Lat Pull Down. Eli tällainen Primin tekemä ylätaljavariaatio. Kuten videostakin näkyy, niin ylätaljamaisesti toi toimii, että lähdetään vetämään tuohon leveille selkälihakselle. Erilaisia säätöjäkin tuosta löytyy, että voi säätöttää reisitukea ja ylhäältä korkeutta. Siirrytään sitten seuraavaan laitteeseen, joka löytyy tuosta Lat Pull Downin vierestä. Eli Primin Extreme Row selkälihaslaite, jossa kahvojen leveyttä voi säätää, kuten myös istuimen korkeutta ja penkin kulmaa. Mitä liikkeen suorittamiseen tulee, niin tyylejä on monia, että voi vetää tälleen kahdella kädellä esim. Lätsi soutuna tai ottaa tukea penkistä ja tehdä ihan yhdellä kädellä. Et ihan miten itse tykkää ja sitten vaan säätää penkin ja istuimen korkeuden sen mukaiseksi. Seuraavana on tää Primin Seated Row, eli rintatuettu soutu. Aloitellaan säätämällä rintatuki sopivaksi sekä istuimen korkeus. Sitten lähdetään vetämään kyynärpäitä kohti kylkeä, joko kaksin käsin tai yksin käsin, ihan miten tykkää. Siirrytään sitten näihin alakerran punneruslaitteisiin. Ensimmäisenä on tietenkin Primin Incline Press-laite. Tuttuun tapaan istuimen korkeutta ja selkänojaa voi tässäkin säätää. Kahvoja on kahdenlaisia, että voi ottaa tuollaisen kapeamman otteen tai vähän leveämmän. Mutta siirrytään sitten meidän Peg Rear Delt-laitteeseen. Aloitetaan säätämällä istuimen korkeutta. Sitten tietysti kahvat sen mukaan, että tehdäänkö rintaa vai takaolkapäitä. Ja vastuskäyrä särtkin löytyy tästä ylhäältä. Liikkeen suorittaminen on aika yksinkertaista, eli lähdetään viemään kyynärpäitä tonne taakse. Sitten kun halutaan tähän rintaa, niin tuodaan kahvat tuohon eteen ja lähdetään tuomaan kämmeniä yhteen. Mutta siirrytään sitten tuohon Flies-laitteen viereen, nimittäin löytyy tää Primin pystärilaite. Tuttuun tapaan aloitetaan säätämällä tuo istuimen korkeus, jonka jälkeen lähdetään punnertamaan ylöspäin. Siirrytään sitten näihin jalkalaitteisiin ja ihan ekana on tää istualteen tehtävä koukistus. Tässä laitteessa voi säätää tuota nilkan pehmustetta, kuten myös tuota alkuasentoa. Vastuskäyrän säätökin tuolta löytyy, penkkiä voi säätää ja viimeisenä löytyy tuo reisituki. Itsessään liikkeen suoritus tapahtuu koukistamalla takareisiä. Vierestä löytyykin tää maaten tehtävä koukistus. Tässäkin aloitellaan säätämällä nilkan pehmustetta. Lähtöasento saa myös säädettää itselle hyväksi. Sitten taas lähdetään koukistamaan takareisiä. Mutta sepäkoukistuksista siirrytään tähän reideojennukseen. Aloitetaan säätämällä nilkan pehmuste, lähtöasento sekä selkänoja. Liikkeen suoritus tapahtuu ojentamalla jalkoja ylöspäin. Viimeisenä laitteena on tää Primin hauiskääntö. Tässäkin säädetään istuimen korkeus, istutaan penkille ja lähdetään kääntää hauista. Mut siinäpä oli meidän Primit. Laita kommenttia, mikä laitemerkki tehdään seuraavaksi.